hidas risteys. Toista vasen hidas risteys. 200. Veto, hyvä. Sitten 200 ja vasen täys yli ladolta. Vasen täys yli ladolta 100. Ja huomio nypyys oikein nopee. Huomio nypyys oikein nopee. 7. Vasen eri pitkä 100. Ja vasen eri lyhyt 200. Ei oo kutosta. 200 siis. Oikein eri lyhyt. 200. Ja nyppy vasennalta täyttä 300. Vasen eri pirun pitkä 150. Ja oikein tosi täys 250. Ja oikein täys 250. Ja oikein eri lyhyt. Jatkaa vasen nopee kirraa lopussa. Toistan vasen nopee kirraa lopussa. 100. Kirraa lopussa. Ja nyppy oikein hidas risteys. Toistan nyppy oikein hidas risteys. 200. Ja oikein vasen nopee plus yli. Toistan oikein vasen nopee plus yli. Jatkaa oikein täys yli 5. Ja nyppy 1 vasen eri. Toistan nyppy 1 vasen eri. Pirun pitkä ja nyppy lopussa 200. Ja oikein hidas lyhyt. Toistan oikein hidas lyhyt täys mesta. Jatkaa vasen nopee miinus. Ja pitkä ja kirraa. Ja oikein täys 4. Oikein eri plus 500. Ja vasen hidas. Toistan vasen hidas. Jatkaa oikein nopee pyöree. 601. Siis matka 601. Ja huomio nyppy keskeltä 2. Huomio nyppy vasen laita oikein eri. Toistan nyppy vasen laita oikein eri. Ja 7 oikein täys. Ja 6 vasen eri yli. Toistan vasen eri yli. 2. Oikein täys alas. Siis oikein täys alas. 3 vasen eri miinus. Siis vasen eri miinus. 2 oikein eri plus alas. 3 oikein eri plus. Huomio 5 vasen hidas. Vasen 5 vasen hidas toista. Vasen 5 vasen hidas tässä. 5 oikein täys yli. 5. Oikein täys 5. Ja nyppy vasen eri lyhyt. Toistan nyppy vasen eri lyhyt. Jatkaa oikein eri plus 2. Vasen oikein eri plus yli. 3 vasen eri. Toistan 3 vasen eri. 3 vasen täys. 3 oikein täys 300. Ja nyppy oikein nopee. Toistan nyppy oikein nopee. Jatkaa vasen pitkä kirraa nopeeksi. Jatkaa vasen pitkä kirraa nopeeksi. Heti oikein nopee. Jatkaa vasen täys 5. Ja oikein eri plussa. 3 vasen nopee kirraa. Toistan 3 vasen nopee kirraa. Ja oikein 1 oikein hidas risteys. Älä. Siis oikein 1 oikein hidas risteys. Ja 300. Ja oikein vasen nopee. Toistan oikein vasen nopee.
100. Oikee hidas risteys. Älä. Oikee hidas risteys. 250. Oikee eri pitkä. Jatkaa vasen eri miinus pitkä. 150. Ja vasen eri yli. Lyhyt 7. Toistan vasen eri lyhyt yli 7. Ja vasen täys pitkä. Jatkaa oikee eri plussa pitkä. 200 siis oikee eri plussa pitkä 200. Ja hae oikee täys 5. Ja huomio, oikee eri plus 3, vasen hidas toistan, oikee eri plus 3, vasen hidas 5. Ja vasen täys. Ja oikee täys. Ja 601. Maaliin. Melkein kymppäsekkä otettiin pois. Ei mikään niin hyvä. Savu on kyllä kuin ennustajan teltassa, saatana. 708. 657 Larjolla. 651 tuolla Lindberg. 10 hävittiin Larjolla. Joo, mutta ei oo paha mun mielestä. Ei, Lindberg vetää kyllä hienosti. Niin vetää tosi hieno. No. 708 oli siis meihin.